Moi, mä oon Janne Kaperi. Tää jakso on tehty yhteistyössä Innoluxin kanssa. Tänään testataan kirkasvalohoitoa sekä asennetaan punavalo. Syksyisin kun päivät lyhenee, alkaa monella väsymys puskemaan päälle. Valon määrä vähenee, energiatasot laskee, no mut Innoluxilla on siihen ratkaisu. Innolux on suomalainen yritys, minkä design-valaisimet ovat tulleet monelle hyvinkin tutuksi. Tänään tutustutaan kuitenkin kirkasvalohoitoa sekä punavalohoitoa antaviin laitteisiin, jotka siis helpottaa kaamosväsymyksen tunnetta. Eiköhän lähdetä tutustumaan. Innoluxin kirkasvalomallisto koostuu kirkasvalolaitteista, joiden on tutkitusti todettu lisäävä hyvinvointia. Tämän pätkän aikana käydään läpi, että mihin näitä kannattaa sijoittaa ja mihin se itse asiassa se hyöty perustuu. Lopuksi katsotaan lähi-infrapuna ja punavalohyötyjä. Lähdetään kattoon. Näissä kirkasvaloissa on 10 000 luksia, se valoteho. Yksi luksi on se valoteho, mikä tulee kynttilästä metrin päähän. Eli 10 000 luksia, 10 000 kynttilää metrin päässä. Ihan mielettömästi valoa. Ja mihin se sitten vaikuttaa? No miettikähän silloin, kun kesäaamuna heräätte, niin ulkoa saattaa tulla jopa 100 000 luksia valoa. Se on aika eri meininki kuin syksyllä ja talvella, jolloin sitä valoa ei ole niin paljon saatavilla, niin siihen tulee just tämä kirkasvalohoito. Tässä on tämä Aurora-lamppu, tässä on tämmöinen portautusäädinnappi, niin aamulla sä haluat sen valohyödyn ja kirkasvaloon, mutta illasta et. Eli illaksi säädät vähän himmeemmälle, niin sitä on tosi hyvä käyttää vaikka lukulamppu. Hoitoetäisyys tulisi olla 40 senttiä. Viiva 2 metriä. Ja tietenkin riippuu ihan käytettävissä olevasta kirkasvalolaitteesta. Tässä mulla on Innoluxin turbo. 2 ensimmäistä viikkoa kannattaisi hoidon olla päivittäistä. 2 tuntia päivässä alussa sitä pystyy sitten lyhentämään. Mitä lähempänä lamppua oot, sitä tehokkaammin se vaikuttaa, sitä lyhyemmän aikaa hoitoa tarvitaan. Hoidon vaikutus on yleensä havaittavissa jo viikon kuluessa. Olo alkaa tuntua kesäisen energiseltä ja kevyeltä. Kirkasvaloa ei tarvitse katsoa suoraan, riittää, että se on näkökentässä. Samaan aikaan voit lukea, syödä, kokkailla tai vaikka katsoa TV:tä. Teho perustuu siihen, että kirkasvalo tyrehdyttää melatoniinin tuotannon heti aamusta. Tämä sitten vaikuttaa moniin kaamosoireisiin, eli heräämisvaikeuksiin, liikaunisuuteen, voimattomuuteen ja päivänajan väsymykseen. Tässä on valovoima mini. Täällä on tämmöinen kätevä kiila, voit laittaa pöydälle. Tai sit voit laittaa nahkahihnasta roikkumaan ihan mihin tahansa. Kulkee helposti mukana. Tässä on rondolet. Tää on kätevä. Tää voi nostaa tästä irti. Laittaa seinään vaikka kiinteästi. Tai sit pitää tällä jalustimella, niin tää kulkee kätevästi mukana. Käyttäjäkokemukset ovat osoittaneet, että säännöllinen kirkasvalohoito auttaa säilyttämään hyvän työvireen. Varsinkin toimistotyöntekijät ja heidän työnantajansa ovat todenneet kirkasvalohoidon hyödyt. Tää tässä on valovoimapöytä, erittäin monikäyttöinen. Kääntyy alas sekä molemmille sivuille. Takana on nappi, mistä kirkkautta voi säätää. Tää tässä sitten on Supernova LED. Tää esimerkiksi on semmonen lamppu, että tää antaa valohoitoa jopa 2 metrin päähän. Ja tää oli tekniikan maailman testivoittaja viime vuonna. Erittäin helppo huomata miksi. Kattokaa miten paljon tästä lähtee valotehoa. Kirkasvalohan on tutkittu lähes 30 vuoden ajan. Tulokset ovat lupaavia etenkin masennuksen ja unihäiriöiden hoidossa, varsinkin silloin, kun lääkehoitoa ei pystytä käyttämään esimerkiksi raskauden ajan masennuksen hoidossa. Terveyshyödyt siis ovat erittäin merkittäviä ja mikä parasta. Kirkasvalolla ei ole minkäänlaisia sivuvaikutuksia. Tässä on kandeo, riippuvalaisia. Tällä ylhäällä on kytkin, mistä sen voi laittaa ilta-ajaksi tämmöiseksi normaaliksi valoksi ja sitten päivällä ja aamulla niin kirkasvalo. Tässä on origo. Tätä voit liikutella ihan mistä eniten itse tarvitset, ja sekin on kirkasvalo. Seuraavaksi mennään tutustumaan lähi-infrapunaan sekä punavalon terveyttä edistäviin vaikutuksiin. Punavaloterapia välittää luonnonvaloa ihoille ja soluihin. Se on hyödyksi erilaisiin sairastiloihin. Useimmat valon aaltopidureet eivät pääse ihon pintakerroksia pidemmälle. Punainen valo ja lähi-infrapuna läpäisevät ihon kerroksia pintaa syvemmälle ja pääsevät näin solujen mitokondrioihin, jotka vastaavat soluhengityksestä. No mihin se sitten vaikuttaa? No kiputiloihin, nivelten kipu, hartioiden jännevaivoihin liittyvä kipu, myofaskinen lihaskipu ja alaselkäkipu. Kilpirauhasen vajaa toimintaa, se parantaa unenlaatua, parantaa lihasten suorituskykyä liikuntasuorituksen yhteydessä, nopeuttaa palautumista liikunnan jälkeen ja sitten ihon terveyteen, akne, kollageenin tuotantoa ja hiustenlähtöä. Ja mihin tämä kaikki sitten perustuu? No siitä on tehty yli 4000 tutkimusta 60-luvulta lähtien. Sitä on testattu sekä eläimillä että ihmisillä, ja siitä on valtavasti esimerkkejä siitä, miten punainen valo tai lähi-infrapuna on suojannut solujen toimintaa ja tehostanut niiden energia-aineenvaihduntaa. Parhaillaan meneillään yli 100 tutkimusta.
No käytöstä vielä sen verran. Eli 5-15 minuuttia kerralla. 10-15 sentin etäisyydellä ja kohdista laite siihen kohti, mihin haluat vaikuttaa. Punavalon yliannostuksella ei ole haittavaikutuksia eikä siinä ole vaarallisia UV-säteitä, joten suosittelen todella lämpimästi kokeilua. Eiköhän mennä takaisin studiolle. Hurjaa, miten moneen vaivaan valolla pystytään vaikuttamaan. Suosittelen kyllä kaikkia lämpimästi kokeilemaan. Tuossa video alapuolella on linkki, mistä pääst katsoa lisätietoja näistä valoista. Laitahan kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Laita kommentteihin kyssäreitä näistä valoista. Me luetaan ja vastataan ihan joka ikiseen. Ja laita peukku, jos tykkäsit. Mä oon Janne Kaperi. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!